Tässä meillä on uuden sukupolven Junior 503 nuohousimuri alta tyhjennykseltä, eli tavara menee tänne muovipussiin tänne säiliön pohjalle, niin silloin se tyhjentäminen mahdollisimman siistiä ja voidaan käyttää taajamassakin sitten asiakkaan roskista, mihin se imetyt noet laitetaan. Hienopölyn lisäsuodatin sopii kaikkiin yksimoottorisiin imureihin. On ehdoton hienojakosta pölyä ja tuhkaa ja nokea imettäessä, ettei imuri ei mene tukkoon. Näitä pystyy käyttämään useampaan päällekkäin. Löytyy myös kaupoista, läpi Suomen löytyy Isojoen konehalli sekä Puuilo-hyllystä löytyy tätä meidän suodatinta. Toimii niin, että moottorikansi on tässä päällä. Sitten on varsinainen pääsuodatin, polyesterhuopa ja hienopölyn lisäsuodatin, eli liukaspinta ulospäin, niin pöly ei tartu siihen niin kiinni. Säiliön reunojen yli tähän paikalleen, pääsuodatin sen jälkeen ja moottorikansi paikalleen. Sitten on patruunasuodatin, vesipestävä, tulee ruuveilla tähän moottorikanteen ensimmäisenä kiinni, on myöskin meidän omaa tuotantoa. Ja on todella yleinen lisävaruste ammattinuohoajien käytössä, koska se pöly on todella niin hienojakoista, että suodattimia pitää olla useampi, että se ei tukkoa. Ja tänne pohjalle, mikä tavara menee muovipussiin, niin käy mikä tahansa normaali muovipussi. Ja kun se on täynnä, niin laitetaan kiinni ja sitten uusi pussi tilalle. Näin. Elikkä tässä Junior-mallissa on myös sivussa kantokahva helpottamaan esimerkiksi rappusissa kulkua.